Terve! Tässä videossa katsotaan tätä uutta snapshottia. Joo, eli tässä pitäisi olla uusia eläimiä. Just tämmösiä. Ne kaikki on uudistunut. Esimerkiksi nämä puput. Ne on oikeesti ihan hullusöpöjä. Kattokaa tätä. Kattokaa tätä pikkusta. Katso miten nää loikkii. Tää on tämmönen ihan hullu läsky ja sitten tää on tämmönen ihan hullu, mutta tämmönen hoikka. Kato nyt sitä. Nää puput myös pystyy mennä niinku kahdelle jalalle. Nää pienet ainakin. Tänne on kaikki. Jotain saatais nähdä. Ei. Mutta joo, täällä on tosi monelle mobille tullut uusi juttu. Tai niinku noita lasten muotoja. Katsotaan, niitä on näille ainakin. Noille. Ja tässä on ainakin pari. Kattokaa tää kissa vaikka. Kattokaa sitä. Tää on kyllä rumi. Mitä te teette? Sun äitis jos tappoi 2 pupua. Mitä ihmettä? Mistä lähtien kissat on tappanut pupuja? Tai jäniksiä? Bro, onks sä hullu? Niin tää on esimerkiksi tosi... Miksi mä saan koko ajan näitä niinku jollain eriväriset silmät? Koitan saada niinku hyvä. Tää on hyvä. Tykkään tästä. Kissafarmi. Toikin musta on hyvä. Se musta lapsi. Toi. Kissat oli tämmösiä. Tää on mun lemppari varmaan. Joo. Kattokaa. Kattokaa kun se vetää. Tämmönen ihan pikkunen. Ne teki näistä lapsista paljon parempia. Sitten tulee tää possu. Kattokaa. Kattokaa nyt sitä. Niin hyviä. Kato. Näitä on myös eri värisinä. Mä oon vaan tällä biomella. Mennään tänne biomelle. Tässä on sama. Joo. Mitä päästä? Ei täällä ole muuta biomeja missään. Tosi niinku kaikki nää tulee. Mut ihan sama. Toiset on vaan eri värisiä. Kattokaa nyt näitä. Sitten mun lemppari. Tää on mun lemppari. Oikeesti kattokaa näitä. Näitä. Kattokaa, ne on niitä pieniä. Kattokaa. Semmosia pikkusia. Mä haluun nyt päästä sinne normaalille biomelle. Kun jos sä et tiedä mikä on mun pääkanava, niin se on tosta 4 LEYT. Eli ALEYT, mut se A on 4. Ja niinku mun nimi on siis Ale. Teen sinne kaikkea hyviä juttuja. Mutta me ollaan nyt oikealla biomella. Kattokaa tää. Kattokaa! Kattokaa kuinka se vetää jo. Mä spämmin näitä lapsia. Kattokaa näitä pikkusia. Kattokaa kuinka hyviä. Kuunnelkaa näitä ääniä, kun ne kävelee. Kuuluu vaan semmonen töpsötys. Sitten lammas. Nää lampaat on kivoja. Kattokaa. Kato! Ei liian niinku ollenkaan tuossa naamassa. Nää on ihan hullusöpöjä nää kaikki. Uudet. Eläimet. Sitten onko mitään muita? Jos oikeesti ketulle on tullut. Ketulla mietitään tylsää. 500 kettua. Ei onks toi vaihtunut? Ei tää on vaihdettu. Mä en tykkää näitä Mitä viitaa?
Ai niin, ne menee noita kanoja. Mun on pakko tehdä yksi asia. Ei ne tappaa nuo lapsetkin. Ei niitä lapsia. Kattokaa niitä silmiä. Eiku. Ihan kun mä olisin nähnyt, että niiden silmät ois muuttunut. No. Ei ne kuole. Miksi mä sanoin, että ei ne kuole, kun mä itse laitan ne kuolemaan? Sinne menee. Kaikki. Oi ei. Nyt tehdään sitten lapsikettufarmi. Niin kuin oottakaas. Kanoja! En mä tiedä mitä mä edes on tekemässä. Katsotaan sitten. Ai niin nää. Kattokaa. Tappaako mitä? Sudet tappaa kettuja. Milloin sudet on tappanut kettuja? Miksi nää tappaa kettuja? Kattokaa näitä lapsia. Kato niitä. Niillä on punaiset silmät nyt. Mun pitää mennä tänne. Kattokaa niitä. Tää on paras ja sit se valkoinen. Kattokaa. Täti Söpö. Onkohan täällä vielä jotain muita? Mun mielestä ei ollut. Että tossa oli kaikki. Joo. Siinä oli varmaan kaikki nytten. Ne vaan laittoi näille niinku alkumobeille, mitä voi niinku tässä niinku yleensä niinku metsästä löytyy. Mun on pakko katsoa vielä, näyttää teille vielä se. Miksi mä en pysty mennä ylöspäin? No niin. Äsken mulla meni jotenkin lukkoon toi niinku shifti. Tuolla on lumibiome. Mulla meni lukkoon jotenkin niinku, siis kontrolli tai jotenkin silleen, kun mä menin kyykkyyn, niinku, sit mä päästin irti, niin sit se vaan niinku pysyi kyykyssä silti. Kattokaa. Ei kun nää on näitä eriä. Mä en oo ikinä edes nähnyt näitä. Kattokaa. Missä on se vuoribiomi? Tarvitsee semmosen vuoren. Vai laskettiinko toi niinku, onks tää sitten sitä biomea, missä niitä valkoisia tulee? Joo, kattokaa. Kattokaa niitä. Nekään ei ole niin kivoja, mutta on noikin kivoja. Kun siellä niinku tämmöisellä lumisella vuorella tulee täysin valkoisia, niin ne on ihan hullun söpöjä. Mutta joo. En muuten näyttänyt sitä lehmän vauvaversiota, mutta tässä on kuva siitä. Kiitti kun katsoit loppuun asti ja muista tykätä ja tilata. Heippa!